Terve. Päivää. Ja me tehdään nyt 7 second challenge. 7 second challenge. Niin. Sanoin 7 second challenge. Mutta se on Ei hyvä. mä tiedä. Ja sit meillä on Allu mukana. Päivää. Allu mukana. Ja hänen YouTube-kanavansa on siis kerran. Alkashira. Joo, siellä ei yhtään videota. Alkammeko vielä? No mikä Joo, on mut toinen me- kanava, missä on... Joo, sitä ei tarvitse Allu ei enää tee sille mitään. Mutta tilatkaa se kanava. Ja sinne Ja tilatkaa tulee meidän videoita. kanava. Lähikanava. Joo, ja Niin, tilatkaa meidän tuo. kanava. Ja sinne tulee lähiaikoina videoita. Mutta aloitetaan. Mä voin vaikka aloittaa. No niin. Ottakaa kiviseksi paperi, kummalle se tulee. Ai niin joo, hei muuten. Sitten jos ei saa tehtyä 7 sekunnissa sitä haastetta, niin sitten me saadaan bitch-läppi sille, joka ei saa. Niin, ja kuka sen tekee? Se, joka teki Kysy. sen haasteen. Niin kysy. Mä laitan källin. Okei. Okei. Ottakaa kiviseksi paperi, kumpi aloittaa? 3 sekuntia. Ei kun yhdestä, koska tää pitää tehdä nopeasti. Kivi, paperi, sakset. Mikä toi oli? Alla Tää pidä meni. käsi siinä. No, pidä käsi kiinni. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Voitto. Yes. Allu. Allulla. Sun pitää tehdä Bitch läppi. 7 kyykkyä 7 sekunnissa. Ja ei vielä. Tai nousta seisoo. Joo, ota. Kuvataan. Hetki. Noniin. NYT nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Just hyvin. Nice. Eli, no niin, sitten kenelle Allu tekee? Allu saa, me otetaan kiviseksi paperi. Ja Allu tekee sitä. Yhdestä. On se valmiin? Kivi, paperi, sakset. Pois. Ei, otamme vähän Allu korjaan tekee, näin. Allu tekee sulle. Joo. Joo. Allu lopeta. Allu Ei sai sitä antaa. kohtauksen. Noniin. Joo, sun pitää siis Siis. Lopeta nyt Anton. 12 punnerusta. 7 sekuntia. Joo. Ei oo mahdollista. Toi on vähän paha. Niin tohta ei oo mahdollista tehdä. Ota vähän vähemmän. Joo, 10. Kohan pitää tekovarat. N, Y, T. Nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jaksa mä oon hyvä. Oi tarpeen. Oli se melkein. Se on Allu voi antaa mulle, oota pistä vähän alemmas. Se lasketaan. Ei kun Allu saa antaa mulle pitch läpi, mä en onnistu. No niin. Voiko laittaa laska uudestaan? No, Ei. no niin. Tää on kyllä aikamoista. Elikkä, kuka nyt mä teen sitten? Jannes. Okei. Ottakaa kiviseksi paperi. No niin. Kiviseksi paperi. Kivi, paperi, sakset. Eli Antonille. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea vesi ja tulla se tähän ja Hakee juoda. mistä vesi? Oota, mä käyn hakee. Te voitte pitää tähän nyt jotain puhetta. No niin, siis tässä on... Oi. Ei. Joo, kaikki siis. Anton saa se kusipää muutenkin. Ei sitä kannata kuunnella. Mitä te puhutte siellä? Ei Allu haukkuu makusipääksi. Ei. Onneksi ei ole muissa videoissa mukana. Sulla on 7 sekuntia aikaa juoda tää pää alaspäin. En mä osaa mennä pää alaspäin. Voi vittu. Antaa juoda. No se pitää mun pitää... Ei, se se pitää mun pitää juoda, sit viedä se tuohon pöydälle ja tulla takas. Onko kun sä et saa heittää sitä, koska se on kallis. Noniin. NYT nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Just. Hyvä. Se oli vaan, että sun pitää viedä sitä tuohon pöydälle. Hyvä. Anton sai selvitettyä. Hyvä. Sitten Anton tekee seuraavaa. No niin, give your better. Noniin. Niin. Kivi, paperi, sakset. Oppu kattoo kameraa. Jäänyt. Oppu kattoo kameraa. Noniin. Allu te. Ei kun Anton te. Ai niin. No niin. Tullaan 10 sekkaa. Ei kun 7. 7 sekkaa aikaa. Pyörii ympäri 5 kertaa. Okei. N, Y, T, nyt 1, 2, 3, 4, 5. Se on aika helppo. Niin. Elikkä kiviseksi paperit ja 2. Me ollaan nähty vasta yksi bitch-läppi tässä, niin Allulle. sulla on 7 sekuntia aikaa. Hakee mulle ikkunasta ulos. 3 Katso sipsiä, silleen, 3 hyvä idea. sipsiä, 3 sipsiä, NYT, nyt. Muista Ja vaan tiedoksi, 1, että tuossa on 2, sixpacki. 3, 4, 5, 6. Tässä on enemmän. Ai. Hanni, bitch lap. Ai mukaan. Tin, tin, tin. Se oli 3. Onko tää vähän liian pitkä? No, ei siis voi tulla 10 minuutin video.
Ja mitä? Alus lähde. Älä pyykkiä sinne. Noniin, Allu, mä otan kirjoituspaperin. Tin. Hei, ota minä. Ota suppeja. Hei, nyt! Kyllä nytte. Anta nyt sinne pajalle. Allu, tuo kirjoituspaperi. Tää pitää sensuroida. Kirjoituspaperi, saksa. Mä voitin, sulle tehdään. Tää pitäis sensuroida. Antan. Ei Allu. Ilmainostusta. Hei. Allu, tee nyt se. Antonille tulee. Antoni ei saa käyttäytyä kameroiden edessä. Mä en tiedä miksi mä suostuin tähän, mutta ihan sama. Anton, sun pitää tehdä Mitä sun pitää Hei, tehdä? hei, kahdeksan kuuntele. Ei, Allu, sen pitää vetää yksi leuka. Ei mä... Sun pitää, muista. Kahdeksan vaksaa. Missä mä en voi vetää? Kun täällä alakerrassa on leukaan vetotanko, mut hei. Allu, otetaan se. Missä se on? Sun ei tarvitse, me aloitetaan vasta siellä sitten. Okei, mennään. Let's go! Hei, Kimi näet kameraa, muuten kaikki tajuu, me ollaan hyökkää. Kaikki muutenkin tajuu. No niin, Julkaisi me... Sponsoroida. Siinä. Onko mä tälleen vai tälleen? noin päin. Yksi. Ei, kun toista päin. Alkaa NYT nyt. Siinä, hyvä. Tailija. Tos meni. Nice. Elikkä siis ei tullut mitään. Okei, jatketaan. Ootko kuva Itse rakas. Mennä siis mun päälle. On mun silmä. Antto tekee. Minä olen ollut kivisopaperi. Kivi, paperi, saksa. Sitten tän jälkeen sieltä lopetetaan tää video. Ei, vielä yksi. Okei, mulla. Allu. Anko Antto? Nyt sun pitää saada Onko mä en kyllä ite... Aha, mä teen tän vauhtiin. Vauhtiin. No tuolla mietin, sun pitää hakea mulle 2 haarukkaa ja 2 peistä. Okei. Ja lasi. Joka on tässä pöydällä. Okei. Katsotaan tuon kameraa. N, Y, T, 1, 2, 3. Missä se on? Tää pirua. Voitin. Kiitos. Mä en ole laskenut, mutta... Tää on mennyt jo 7 minuuttia. Ei se haittaa, että voi tehdä 10 minuutin video. Elikkä siis siinä on Ilmainota. 2 haarukkaa ja 2 veistä ja lasi. Elikkä selviydy. Viimeinen. Otatte 2. Otatte kiviset paperit. No niin, ottakaa. Kiviset paperit. Joo. Kivi, paperi, saksa. Voippa. Come on, ei lähti. Mä teen siis Antonille ja siitä tulee, että... Nyt tulee paha. Silja puoli. Sulla on 7 sekuntia aikaa käydä hakemassa mulle joku kenkä tuolta kenkäpaikasta. Onko se valmis? N, Y, T, nyt! 1, 2, 3, 4, Mun pitää olla 5, 6, 7. Miksi sä menit sieltä kautta? No en tiedä, mä haluaisin viipitellä. Mä luulen, että mulla on hyvin aikaa. Joo, Anton onnistui. Mut hei, kiitos, että tulitte, tai siis katsoitte tämän videon. Ei kukaan on vielä katsonut. Tää? Ei oo paljon katsonut. Meillä ei oo mitään tilaa. No mut hiljaa nyt Antto. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Ja tykätkää, jos tykkäsitte. Me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee heti tämän jälkeen. Ei kun sun. Joo, se on 5 per challenge. Mikä? 5 per challenge. Piilomainonta. No niin, elikkä kaikki sanoo yhtä oikein kiitos. N-Y-T. Kiitos. Ja Allu oli meillä mukana. Käykää tilaa sen kanava ja meidän se olisi moikka.